Vähän aikaa sitten pelatussa Suomen ottelussa Salpa vastaan Honka tapahtui hyvin erikoinen asia. Vaikka ottelu oli itsessään todella jännittävä, niin erikoisin tilanne tapahtui 81 minuutilla, kun ottelun tuomari Antti Munukka mursi solisluunsa. Ottelun tuomari Munukka murtaa solisluunsa kesken ottelun ja jatkaa sen silti loppuun asti. Siis todella suuri respekti, vaikka toi aika vaarallista onkin. Ja ei siinä peukkuja tuomarin suuntaan.